Pyydän taideyliopiston rehtori Kaarlo Hildénin avaamaan promootioaktin. Herra tasavallan presidentti, muut kunniatohtorit, hyvät promovendit, taideyliopiston yhteisö ja juhlavieraat. Olette pitkällisten valmisteluiden ja niihin liittyvän jännityksen kohottamina osallistumassa taideyliopiston historian toiseen ja pitkään odotettuun promootioaktiin. On vaikea kuvailla, mitä kaikkea omassa mielessä juuri tällä hetkellä liikkuu. Nöyryyttä, ylpeyttä ja iloa, mutta myös nipistelevää jännitystä. Rauhoitan itseäni, jos ei tällä luovalla joukolla synny upeaa juhlaa, ei sitten millään. Idag ansluter vi oss till en tradition som är nästan lika gammal som universitetsväsendet. I en tid då endast det osäkra är säkert känns det viktigt att ta del i ett så långt historiskt kontinuum. The first ever promotion was celebrated in the 14th century at the University of Bologna, which was also the first institution to bear the name Universitas. Throughout the medieval times, the focus of university education was on the liberal arts, referring to subjects such as philosophy, rhetoric, and music theory. Vapaiden taiteiden painottaminen keski-ajan yliopistoissa liittyy näiden oppiaineiden sivistykselliseen painoarvoon erotuksena käytännöllisemmistä aloista. Hyödyttömiä oppiaineita siis, ja juuri siksi niin hyödyllisiä. Olihan yliopistojen ja valistuneiden kansalaisten ylevänä tavoitteena tähdätä kohti käytännön hyötyä korkeampia päämääriä kasvuun ihmisenä, ajattelijana ja yhteiskunnan kehittäjänä. Se, miten tämä ylevä päämäärä sovitetaan yliopistojen uuteen rahoitusmalliin ja tulosohjauksen mittaristoon, on vielä työn alla. Hyöty, kun on hiukan onnen kaltainen, parhaiten sen saavuttaa, kun sitä ei suoraan tavoittele. När diskussionen kring universiteten ofta domineras av mätbara resultat och snabb ekonomisk exploatering vill jag gärna tro att namnet på vår akademiska högtid, som härstammar från det latinska verbet promovere, att gå framåt, att främja, att upphöja, syftar mer på människans inre tillväxt än på det yttre kännetecken som examina är. We are not only celebrating your accomplishments, esteemed honorary doctors and promovendi, but the process by which you have become who you are today, a process that will continue for a lifetime and whose fruits you will pass on to following generations. The ability of artificial intelligence to produce immediate results may obscure our understanding of the value of the laborious and slow process of learning and creating that is often far more important than the outcome itself. It's the process that shapes us and the world. Jos vapaat taiteet olivat yliopistokoulutuksen syntyvaiheessa koulutuksen kova ydin, päästiin Suomessa vasta 1900-luvun loppuvaiheella yhteisymmärrykseen siitä, että taiteen korkein koulutus ja tutkimus kuuluivat yliopistoon. Taideyliopiston perustaminen vuonna 2013 ja siihen liittynyt pyrkimys vahvistaa taiteiden asemaa yliopistolaitoksessamme on paluu yliopiston sivistyksellisille alkulähteille. I think it's relevant to think about why the arts were called liberal or free in the classical and medieval education. Originally, the term artes liberales meant knowledge worthy of a free person. Wilhelm Humboldt later expressed this knowledge as follows: a certain cultivation of the mind and character that nobody can afford to be without. The underlying idea is that true freedom only exists when you can recognize alternatives and choose between them. Då akademisk frihet och institutionell autonomi är hotade på många håll vill jag lyfta fram den som en grundförutsättning för demokratin, samhällsutvecklingen och för vad ni, våra framstående promovender, har åstadkommit.
Promotionen är en hyllning till friheten som vi aldrig får ta som en självklarhet. Taide on paitsi mielen vapautta ja hengen lentoa myös yhteyttä itseemme ja toisiimme, jota ilman emme yhä kaoottisemmassa maailmassa pysy järjissämme. Tarvitsemme tässä ajassa taiteen ja sen rahoituksen puolustajia, jotta kollektiivista mielenmaisemaa uhkaava aavikoituminen ei etene. Näköalattomuuden ja ankeutuvien asenteiden autiomaassa taide tarjoaa inspiraation vihreitä lähteitä, jota meidän on varjeltava. Academic freedom is not individualistic or elitist, giving members of the academic community special privileges. Rather, it should be understood as the right to determine independently how best to contribute to the common good. To be successful in the noble mission of serving our country and humanity at large, we must be guided by our ambitions, abilities, goals and values, and by the best available knowledge, not by external forces. Mutta akateemiseen vapauteen kuuluu myös velvollisuus kunnioittaa muiden vapautta omiin näkemyksiinsä. Polarisaatiokehityksen keskellä akateemisella yhteisöllä on entistä tärkeämpi tehtävä erilaisten näkökulmien, kulttuurien, maailmankatsomusten ja tulkintojen yhteentuojana ja niiden välisen vapaan dialogin alustana. Universities have had a key role in the development of our societies, but the direction of this progress can legitimately be questioned. We are living in a time of transition in which many established models and ways of thinking have been exposed as unsustainable. It's therefore not enough to pass on accumulated knowledge and know-how. It's equally important to make new generations question our own ideas and values and break away from our unsustainable ways of perceiving and acting in the world. This is an area in which we truly need the arts. Again, it's all about freedom, independent and critical thinking, but also the freedom to change our minds and learn from others. Arvoisat promovendit, promootioperinne on jatkunut Suomessa lähes katkeamattomana vuodesta 1643 alkaen. Tänään teidät 51 tohtoria, 60 maisteria ja 8 kunniatohtoria vihitään taideyliopiston toisessa promootiossa ja saatte oikeuden kantaa akateemisten, yhteiskunnallisten ja taiteellisten saavutustenne tunnusmerkkejä oppineisuuden ja vapauden, mutta myös niiden mukana tulevan vastuun symboleina. Distinguished promovendi, I congratulate you from the bottom of my heart and wish you all the success in the future. Toivotan upeaa promootiojuhlaa meille kaikille ja önskar oss alla en oförglömlig promotionsfest. Pyydän, että Teatterikorkeakoulun promoottori Kirsi Monni, Kuvataideakatemian promoottori Riikka Steven ja Sibelius Akatemian promoottori Tuire Kuusi pitävät taideyliopiston promoottorien puheen. Arvoisa tasavallan presidentti, ärade rektorer, distinguished honorary doctors, kunnianarvoisat promovendit, hyvä yleisö, dear guests. Olemme tänään kokoontuneet juhlistamaan teidän hyvät taiteiden maisterit ja tohtorit koulutuksellisia, taiteellisia ja tutkimuksellisia saavutuksia sekä kunnioittamaan sitä merkittävää panosta, jonka te hyvät kunniatohtorit olette antaneet kulttuurille, yhteisöille ja omille aloillenne. We treasure the courage, determination and commitment that each of you have shown in your individual ways and the inspiration that you, esteemed honorary doctors, have given to societies, students, audiences and artists.
Through this conferment ceremony, we also celebrate and make visible the university as a historically formed discursive framework, a physical place and an intellectual space for learning, research, exploration, and creation. University is a place where one can confront and challenge oneself. In long hours of practice, in a slow and demanding search for expression, articulation, knowledge, and wisdom. Universitetet är också en plats som kräver möte, arbete och samarbete med andra, även om deras åsikter, utgångspunkter eller situationer skiljer sig från våra egna, eller som vi bara möter genom vetenskapliga artiklar eller konstverk. This encountering is what makes the university what it is, a gathering of a collective intelligence, a plurality of singularities, a critical community that nurtures the historical depths of traditions and contemporary approaches by interpreting, questioning, and constantly redefining their premises. Myös taide on yksilöllisen moninaisuutta. Jokainen teos kytkeytyy erityisyydessään osaksi maailmojen uudelleenluomisen historiallista jatkumoa, todistukseksi siitä, että on toisia kokemuksia, ajatuksia, ehdotuksia, reittejä, uusia ja luovia vaihtoehtoja. Tämän monikollisuuden luonteen ja vaatimuksen takia taide on niin tärkeää demokratialle. Se näyttää yhteiselomme perustan moninaisuudessa. How does it feel to be alive? Miltä tuntuu elää nyt, tässä ajassa ja paikassa? Hur det känns att leva i denna tid och plats? Taide on esittänyt saman kysymyksen aikojen alusta tähän päivään. Myytit, kertomukset, kuvat ja rituaalit jäsensivät kokemusta elämästä, tulkitsivat ihmisen osaa luonnon, teknologioiden, yhteiskuntajärjestysten, sotien, elämän ja kuolevaisuuden edessä. Vaikka ympäristöt, materiaalit ja menetelmät muuttuvat, jatkamme saman kysymyksen pohtimista myös tulevaisuudessa. Miltä tuntuu elää algoritmien digitaalisessa, kyborgisessa maailmassa kehollisena, tuntevana olentona? Are we even able to imagine a sustainable world of cohabitation, cross-species sociality, and companionship over the binary ideologies? Art provides complex, multiple answers to these questions. Funny, absurd, dangerous, provocative, elevating, deeply moving and transformative answers. Many great works of art are created in the face of life's finitude, out of empathy for the suffering or solidarity with the oppressed, as a continuous process of empowerment and resistance, seeking joy and beauty in all life. Taide ei anna periksi ajan vaikeiden kysymysten edessä. Taide elää, muuttuu, hakee yhteyttä, luo uusia vaihtoehtoisia tiloja, muotoja yhä uusin tekijöin. Kantakaa ylpeänä taitoanne ja tietoanne. The future looks forward to your contribution, honored masters and doctors of arts. In the 1960s, the American inventor and systems theorist Buckminster Fuller regretted that the Earth didn't come with a manual, with a technical manual. He thought that Earth, our planet, is a mechanical vehicle, and even compared it to an automobile, calling our planet Spaceship Earth. I ask you now to take a deep breath and to imagine for a moment that a manual for our planet existed. What would it be like? Would we be able to decipher it, to decrypt it? When I personally imagine the manual, I think it does already in fact exist.
I think it exists in a fragmented, scattered form. I think it exists as colors, as sounds, as movements, as the arts, but also as breathing and imagining together, which we are actually invited to do today in this ceremony. Today, we together form a temporary community to celebrate the power of art in its innumerable expressions, and to recognize the value of serious study of art, of which the outward form is the degree conferred today. It has been said that art has the power to restore humanity to its rightful place in the universe, but without the desire to pierce that universe with the instruments of science. For the arts, our planet is a living, breathing thing. It's not a mechanical device, and neither is the manual for our planet, therefore mechanical in the technical manual. Our universe is a living, breathing thing, and it emerges as coexistence of innumerable beings, of plants, of animals, of geological formations, of air, of time. And we take our place in it in an embodied way, together with all the other creatures and beings, breathing together with them. Today in the arts, I feel that it's especially in the arts, there's a questioning of merely technical and utilitarian values, and a desire shared by many to write a new manual for a living, breathing universe, not for a mechanical vehicle. We need to think and to rethink what kind of and whose epistemologies and cosmologies we teach and transmit. We are learning to question values that have constituted our Western modernity and to appreciate indigenous cultures' relationship to the world. We are calling for a diversity of biospheres, of noospheres, of technospheres, and we realize the need to acknowledge and learn from different epistemologies and different worldviews. It is becoming more and more evident that our world comes into being through our shared and embodied coexistence with other beings and breathing together with the universe. And the arts, their value is one, at least a great part of their value, is that they are centrally important when humankind imagines, invents, and reinvents itself and its relationship to the world and to everything that co-inhabits the world together with us. Palatkaamme nyt kuvitteellisesta avaruusalusmaasta siihen konkreettiseen yhteiskuntaan, johon te, arvoisat promovendit, olette taiteen asiantuntijoina siirtyneet tai siirtymässä. Kuuluuko tuossa yhteiskunnassa taiteilijan ääni? Voivatko taiteilijat kokea, että yhteiskunta pitää heidän toimintaansa tärkeänä? Siis muulloinkin kuin silloin, kun tutkimus osoittaa taiteella olevan esimerkiksi hyvinvointivaikutuksia tai tuotantotehoa lisääviä vaikutuksia. Onko taiteella ja sen tekijällä, taiteilijalla, merkitystä nykyyhteiskunnassa? Ja näkyykö tämä merkitys myös taiteilijan kukkarossa? There is little research on experiences of masters and doctors in the arts, and most of it is in music. But it does tell us something. Many artists know that they need multidisciplinary skills for their career, and they know that their income may not be very high.
Nevertheless, our own survey found that many doctors of the arts were satisfied even with their income level. The meaningfulness of their work seemed to depend on the opportunity to work on a subject of interest, to challenge themselves, and to have opportunities for personal development. These motivational factors were also highlighted in our recent survey of artists and researchers who were studying for their doctorate. And these factors were also linked to the well-being of the respondents. In our survey, it was particularly interesting and surprising that the vast majority of the doctoral researchers in the arts had not even considered dropping out of their doctoral studies, even though far less than half had even some funding for their studies, even though the doctoral degree was not a requirement for their future profession, and even though many had children and were therefore not the only ones affected by financial constraints. So taken together, funding didn't seem to be the most important issue for the artists and researchers in our survey. But we cannot think that artists only live from art. On the contrary, we all must do all we can to ensure that artists have a place in the society and that this place also includes a possibility for an economically secure life. Distinguished honorary doctors, you have a voice that is heard in the society. And by your work in society, you can make artists' work possible also in the future. Further, you can be an example of how passion for the arts, together with courage, determination, and commitment, can make a change happen. Stödet från handledare, studietjänster och den hela universitetsgemenskapen är alltid viktig för den som arbetar hårt med sina studier. Och detta gäller även inom konstområdet. Forskningen har också visat hur viktig universitetets infrastruktur är. Tydliga instruktioner och lättillgänglig handledning påverkar studiernas smidighet, medan dålig handledning och otydliga instruktioner var viktiga markörer för avhopp från studier. Idag, när vi firar er, ärade promovender, kan vi också skicka våra varmaste tankar till alla dem som har handlett och stöttat er att nå era mål. Tack, kiitos, thank you. Onnea, congratulations, grattis. Aloitamme nyt juhlallisen promovoinnin. Promovoimme ensin maisterit ja sitten tohtorit. Now I ask Professor Salla Tykkä to pose a question to Academy of Fine Arts Primus Master Pavel Rots. Esteemed Master of Fine Arts, Pavel Rots, your work addresses questions of oppression,
violence and war. In your works, the written language and history are intertwined with the materiality of object and the presence of the performer. How do these elements interact and form images? First of all, thank you, Sala, for your thoughtfully formulated question. It's very deep, but I will try to answer shortly. I'm interested in images and objects, body and touch, language and history, but most of all, I'm interested in meanings. As a medium in my work, I use climbing. I will show you. This is a climbing hold from a climbing gym, which is used to train climbing indoor. Climbing is a celebration of touch. Touch becomes a powerful tool for exploration, research, and engagement. In my project called Climbing a Memory, I study the history of conflicts and traces of war in public space. For a few years, I was collecting traces of Soviet bombings in the city of Helsinki and taking casts from them, creating these negative sculptures which one can touch and hook on to. When placed on the wall, these objects become a hook for collective memory. Following the logic of my project, I need to train my touch. In order to train their finger strands, climbers use this object called fingerboards. It has different holes of different deepness and shape, and it's used to train a grip or warm up before climbing a real rock. But besides collective memories mentioned above, there are personal memories. For instance, this is a pencil case which belonged to my great-grandfather when he was in a Finnish school during the Second World War. After the war, they were deported back to Soviet Union to spend their life in exile in northern Karelia, where I was born later. The pencil case is empty, but as you see, this inner structure surprisingly reminds the one of the fingerboard. So I can even try to use it in the same way. Unfortunately, my grandfather passed away a bit more than a year ago. I hold his memory tight, not to let it go. I'm interested in images, but most of all, I'm interested in meanings. As an artist, I have been working with images for a long time, until the point they became a blind spot for me. I was craving for touch, and that's how climbing came into my practice. I touch the objects which are meaningful to me, and I feel attached to them. This shift between visual and tangible allowed me to explore history, memory, and meanings on the level of body and touch. I dedicate my speech to a political prisoner, Yuri Dmitriev, who is now currently in a Russian jail for investigating the victims of Soviet Gulag, including more than 1,000 Finns killed in Sandarmoh, Karelia. Thank you, and continue supporting Ukraine. Your answer is accepted. Thank you. Pyydän promoottori Riikka Stevenin nousemaan Parnassolle.
Pavel Rots. Anna Broms. Nathalie Hamada. Kaisa Huotari. Karoliina Korvuo. Ville Laurinkoski. Maisa Majakka. Pyydän professori Peter Peitsalon esittämään kysymyksen Sibelius Akatemian primusmaisteri Olli Saarelle. Arvoisa primusmaisteri Olli Saari, urkuja on käytetty erilaisissa rituaaleissa 2 vuosituhannen ajan musiikin ollessa usein improvisoitua. Miten tähän akateemiseen rituaaliin sisältyvää ajatusta perinteen ylläpitämisestä ja taiteen uudistamisesta voi ilmaista urkuimprovisoinnin keinoin? Ärade primus magister Olli Saari, orgeln har använts i olika ritualer under 2 årtusenden. I dylika sammanhang har musiken ofta varit improviserad. Hur kan idén om att upprätthålla tradition och förnya konsten uttryckas genom orgelimprovisation i denna akademiska ritual?
hyväksyn mielihyvin vastauksen. Jag godkänner mycket gärna detta svar. Pyydän promoottori Tuire Kuusen nousemaan Parnassolle. Olli Saari. Maria Aaltonen. Tatu Ahola. Katariina Almgren. Ilkka Aunu. Kristiina Bokatai. Johanna Cieslak. Heikki Elo. Niina Fogelberg. Henrietta Gryn. Lauri Grünthal. Sampo Haapaniemi. Antti Hartikainen. Eija Hartikainen.
Markku Hekkala. Sirkku Helin. Jere Hölttä. Sanna Iljinen. Minni Ilmonen. Jenni Karjalainen. Amanda Kauranne. Heidi Kiviharju. Mikko Koivumäki. Sanna Kokko. Charlotte Loukola. Annika Lyytikäinen. Anna Matvejev Haapaniemi. Sasha Mäkilä. Linnea Nieminen.
Anna-Elina Norjanen. Iida Nummela. Lauri Purhonen. Laura Reenvala. Leevi Räsänen. Sanna Sadeharju. Emmi Savolainen. Senja-Mari Syrjälä. Aino Salai. Katri Tikka. Aino Tikkanen. Mari Tirkkonen. Elsa Toivonen. Sanni Virta. Aurora Visa.
Tytti Vuo. Hiski Vallenius. Aapo Viiksten. Aino Åberg. Pyydän professori Eeva Muilun esittämään kysymyksen Teatterikorkeakoulun priimusmaisteri Veli-Ville Sivenille. Hyvä teatteritaiteen maisteri Veli-Ville Sivén. Olet valmistumisesi jälkeen toiminut aktiivisesti ammattikentällä, tehden taidetta eri tavoin, eri rooleissa ja eri konteksteissa. Haluaisin kysyä sinulta, miten kokemuksesi mukaan taiteilijan monialaisuus palvelee hänen omaa kehittymistään sekä rikastuttaa taiteen kenttää? Kiitos kysymyksestä. Vastaan sanoin. Minulle monialaisesti toimiminen on itsestään selvää, sillä taidettani ohjaa viime kädessä tunteet, intuitio ja erilaiset ideat, jotka syntyvät innostuksen kipinästä yleensä työryhmän kanssa. Ihastun ja kiinnyn johonkin havaintoon maailmasta, ajatukseen tai näkyyn, joka ei jätä minua rauhaan. Tuo hetki sisältää kokemuksen erilaisia osia, menneitä muistoja, opittuja taitoja, älyllisiä tavoitteita, ruumiin värettä ja kaikkea muuta, mikä kaipaa jäsentymistään. Matkalla tuota jäsennystä kohti kohtaan maailman, jossa niin ikään on erilaisia aineksia, tuoksuja, värejä, sosiaalisia tilanteita, budjetteja, kommunikaatiota ja kaikenlaista materiaalia, joiden kanssa minun on neuvoteltava sisäisen ääneni ja ulkoisen maailman reunaehtojen välillä. Lopputulos voi tästä syystä vaatia keinoja, jotka eivät kuulu ulkoisten kategorisointien piiriin. Juuri tästä syystä en ole toiminut vain valosuunnittelijana, enkä edes vain visuaalisena taiteilijana, vaan myös muusikkona, kuraattorina tai vaikka esiintyjänä. Minulle kaikki keinot ovat sallittuja ja olen huomannut, että kategorisoinnit joustavat kyllä. Tärkeintä on tarkkailla, kuinka kokemuksen prosessi tulee päätökseen mielekkäällä tavalla. Taiteiden esiintyessä tulee tiivistyneeksi havainnon lisäksi myös tunnetta, ja ehkä yleisö voisi edes hetken nähdä maailman samalla tavalla. Katsoja ei vain vastaanota tätä tapahtumaa, vaan osallistuu siihen oman kokemuksensa kautta ja siten inspiroituu myös. Minusta tärkeintä on inspiroida ihmisiä toteuttamaan itseään, sillä onhan elämä itsessään suoranainen ihme, ja tätä ihmettä meidän tulisi ihmetellä. Kiitos. Kiitos. Hyväksyn vastauksen. Pyydän promoottori Kirsi Monnin nousemaan Parnassolle.
Veli-Ville Siveen. Laura Jantunen. Jatkamme nyt tohtoreiden promovoinnilla. Pyydän professori Hanna Johanssonin esittämään kysymyksen Kuvataideakatemian priimustohtori Jaakko Ruuskalle. Arvoisa kuvataiteen tohtori Jaakko Ruuska, taiteellisessa tohtorin opinnäyttäessäsi tarkastelet eletyssä tilassa tapahtuneita muutoksia, eli niin kutsuttuja kokemuksellisia irtikytkentöjä, 3 esimerkin valossa. Käytöstä poistetun junareitin, korona-ajan kaupunkitilan ja vuoden 1918 kansalaissodan teloituspaikan. 2 näistä esimerkeistä käsittelee menneisyyttä ja ajan tuomia muutoksia maisemassa. Miten taiteellinen tutkimus suhtautuu historiatutkimukseen ja mitä lisäarvoa nimenomaan taiteellinen tutkimus voi tuoda menneisyyden tarkasteluun? Arvoisa nykytaiteen tutkimuksen professori Hanna Johansson, hyvä yleisö. Meitä tutkivia taiteilijoita kiehtoo historian tutkimus ja se moninainen menneisyyden tutkimus, jota tehdään tieteen oppialoilla. Sillä se auttaa meitä ymmärtämään aistittavan todellisuuden näkymätöntä kääntöpuolta, menneisyyttä, joka aistisessa todellisuudessa ilmenee vain jälkinä. Niin kuin yleisesti tunnetaan, historian tutkimus onnistuu silloin, kun jäljestä välkähtää esiin jotain sellaista, jota ei ole tiedetty. Tieteellisessä tutkimuksessa vallitseva käytäntö on esittää tulkintansa menneestä kielellisesti, tieteellisen kirjoittamisen formaaleja konventioita kunnioittaen ja kunkin oppialan jargoniin nojaten. Näin toimitaan, jotta päästäisiin sanoista asioihin. Menneisyyden tulkinnassa tekstillä on kuitenkin omat katvealueensa. Edesmennyt filosofi Jean-Luc Nancy ehdotti kuvan perusteita tarkastelevassa teoksessaan, että teksti esittää asian merkityksen, kun taas kuva sen muodon. Näin ajatellen teksti ja kuva olisivat niiden viitekohtana olevien asioiden kääntöpuolia. Jokaisen ajatuksen taustalla kuva, ajatuksen kuva. Ja vastaavasti jokainen kuva merkityksessään tekstiä. Kääntöpuolet eivät kuitenkaan vastaa toisiaan. Jos yrittää kertoa hetkeä aikaisemmin näkemänsä unen, kertomus harvoin
tavoittaa tuon unen luonnetta. Unen kertomiseen liittyy myös toinen ongelma, muistin ongelma. Kun muisti yrittää tavoittaa menneisyyden, se muodostaa kuvan poissa olevasta, eli muistikuvan, joka vain muistuttaa menneestä, mutta ei vastaa sitä. Edesmennyt runoilija Mirkka Rekola olisi saattanut kutsua tällaisia ilmiöitä todellisuuden kuvaluonteeseen kuuluviksi. Ja tällaisista ilmiöistä meillä tutkivilla taiteilijoilla on erityistä tietoa. Taiteellinen tutkimus voi tuoda historian tutkimukseen sellaisia tietämisen alueita, jotka eivät selity tekstuaalisesti. Esimerkiksi tanssijatutkija Kirsi Heimonen tutki vanhaa mielisairaala-aluetta kävellen. Myös ruumiillinen kokemus tulkitsee todellisuutta ja siinä menneisyyden jälkiä. Kiitos. Hyväksyn vastauksen. Pyydän promoottori Riikka Stevenin nousemaan Parnassolle. Jaakko Ruuska. Henna-Riikka Halonen. Johanna Leklin. Lauren O'Neill. Kukka Paavilainen. Katja Tukiainen. Pyydän lehtori Jari Perkiömäen esittämään kysymyksen Sibelius Akatemian taiteelliselle priimustohtori Sami Linnalle.
Arvoisa priimustohtori Sami Linna, taiteellisen tohtorin tutkintonne aihe on kirjattu muotoon modaalisuuden yhdistyminen tonaaliseen jats-ilmaisuun 1960-luvulla. Miten näette, että 1960-luvun jats-ilmaisun tutkiminen akateemisessa ympäristössä voi olla taiteellisesti merkityksellistä tämän päivän jats-muusikolle ja jats-yhteisölle? Kiitos kysymyksestä. Seuraa lisää sanoja. Aloitan toteamalla, että jats-musiikin suhde akateemiseen maailmaan ja taideinstituutioihin ei ole yksioikoinen, sillä musiikkiperinne syntyi olosuhteiden pakosta näiden ulkopuolella. Myönteiseenkin sävyyn kirjoitettuihin arvioihin jats-musiikista liittyy usein myytti, jonka mukaan tyylin elinvoima perustuu tekijöidensä primitiiviseen lahjakkuuteen, jota koulutus ja älyllinen hallinta ei rajoita. Todellisuudessa jats-muusikot eivät tietenkään olleet kouluttamattomia, mutta 1900-luvun alkupuolella musiikillinen koulutus oli, Juilliardissa opiskelleen trumpetisti Miles Davisin käyttämää sanaa lainatakseni, valkoista. Vaikka primitiivisyyden myytti on moneen kertaan vääräksi osoitettu, kaikuja järjen ja tunteen asettamisesta toisiaan poissulkeviksi tekijöiksi nousee esiin yllättävän usein jats-kritiikissä ja kirjallisuudessa. Musiikintekijät itse ovat tilanteen mukaan vuoroin häivyttäneet, vuoroin korostaneet improvisaatioon liittyvien älyllisten lähestymistapojen merkitystä. Tullakseen hyväksytyksi akateemiseen maailmaan vakavasti otettavana taiteena, jats-musiikki on saattanut erityisesti korostaa ilmaisun hienostuneisuutta, monipuolista vaativuutta, neroyksilöiden poikkeuksellisia saavutuksia ja uusia innovaatioita. Tämän akateemisen kaanonin keskiössä on nimenomaan 1960-luvun jats-ilmaisu. Oma taiteellisen tutkimuksen prosessini lähti liikkeelle kokemastani ristiriidasta sen välillä, miten 1960-luvun malleihin perustuvia ilmaisutapoja älyllisesti käsiteltiin ja toisaalta miltä musiikki intuitiivisesti tuntui. Työstä itsestään pystyn tässä lyhyessä ajassa sanomaan oikeastaan vain sen, että ilmaisun tutkiminen yhtä lailla niin kehollisesti kuin älyllisesti muutti ymmärrystäni sekä 1960-luvun että tämän päivän musiikista aivan perinpohjaisesti. Uskallan väittää, että 60-luvun jats-ilmaisun tutkiminen on edelleen taiteellisesti merkityksellistä, sillä mistä taiteilijan persoonallinen ilmaisu kasvaa, ellei vallitsevien käsitysten kyseenalaistamisesta ja perittyjen mallien uudelleenarvioinnista. Mikä akateemisessa perinteessämme on pelkkää sisältöönsä kadottanutta tyhjää muotoa, mikä väärinkäsityksiin perustuvaa tai ajattelematta toistettua, mikä suorastaan syrjivää tai osan inhimillisyyttä ulos rajaavaa, tai yhtä hyvin, mikä edelleen on arvokasta, inhimillisyydelle olennaisen tärkeää ja nykyajan kenties unohtamaa. Kiitos vastauksesta. Hyväksyn vastauksen. And next, I ask Professor Heiri Westerlund to pose a question to the Sibelius Academy's research-oriented Primus Doctor Daniela Tracy. Esteemed Primus Doctor Daniel Tracy, you conducted your doctoral study with music teachers in schools in Nepal in response to the local collaborators' request for help in initiating the country's first music teacher education program. In your dissertation, you write that your research was about methodological and ethical complexities in cross-cultural collaboration. Considering that in recent decades Finland has made significant efforts to export its educational expertise and research-based knowledge to other countries, I ask, why did you focus on complexities rather than simply sharing a research-based Finnish model for the Nepali music teachers to follow?
Honored Professor, it is indeed important to share research-based knowledge and expertise through cross-cultural collaboration. However, as my doctoral dissertation showed, the success of such collaborations depends on at least 3 aspects that need to be carefully considered. First is equitable partnerships, especially in collaborations between the global North and global South. Even if invited to collaborate based on expertise, it is essential to ensure equality and facilitate a process that is not merely one way. Ideally, all partners would have the opportunity to learn from and with each other. Second, the practice of music teaching is always contextual. Research has increasingly shown how simply replicating the educational practices of one country in another can create more problems than solutions and risk erasing and replacing local knowledge. Even when the Nepali teachers became inspired by some of the ideas that emerged during our dialogues, such as gender equality, these ideas require critical reflection and context-specific experimenting by the teachers themselves. Only in this way can we work together to counter coloniality. Third is the right to research. Central to our collaborative process was making space for the teachers themselves to engage in their own bottom-up imaginative inquiry, not just in teacher workshops, but also through international co-authoring. Such inquiry, as socio-cultural anthropologist Arjun Appadurai argues, is a right for all people and essential for democratic citizenship. Hence, as an answer to your question, honored professor, I would like to refer to an old Finnish saying, ei kannettu vesi kaivossa pysy. The 3 aspects I referred to highlight how music education, and therefore music teacher education, is about more than technical expertise. Above all, it is about respectful interactions and people's aspirations to a good life. Therefore, it always involves engaging with complex ethical issues. I thank you for this answer. Your response is accepted. Pyydän promoottori Tuire Kuusen nousemaan Parnassolle. Sami Linna. Daniel Tracy. Antti Auvinen.
Kaisa Dahlbeck. Marianne Gustafsson Burkman. Mikko Helevä. Miika Hyytiäinen. Inkeri Jaakkola. Tomas Järvinen. Tuula Jääskeläinen. Sanna Kivijärvi. Anne-Mari Kivimäki. Taru Koivisto. Heidi Korhonen Björkman. Samuli Korkalainen. Minja Koskela. Kristiina Kuznetsova Bogdanovic.
Emilia Lajunen. Susanna Mesiä. Laura Miettinen. Maria Männikkä. Antti Ohenoja. Alejandro Olarte. Olli Pyylampi. Saija-Leena Rantanen. Hanna Remes. Sirkku Rintamäki. Sami Ruusuvuori. Markus Sarantola. Eeva Siljamäki.
Evelina Sumelius-Lindblom. Pauliina Syrjälä. Johanna Talasniemi. Riikka Talvitie. Katja Thompson. Nathan Thompson. Vilma Timonen. Taru Tähti. Pauliina Valtasaari. Pyydän professori Tuija Kokkosen esittämään kysymyksen Teatterikorkeakoulun priimustohtori Otso Huopaniemelle. Arvoisa teatteritaiteen tohtori, dramaturgi, näytelmäkirjailija, dekaani Otso Huopaniemi. Olette taiteellisessa tutkimuksessanne tarkastellut koneita ja algoritmeja ja työskennellyt niiden kanssa. Mikä on näkemyksenne mukaan ihmisen harjoittaman taiteellisen ajattelun merkitys algoritmien ja niitä tuottavien suuryritysten yhä voimakkaammin ohjaamassa maailmassa? Esteemed Doctor of Arts, playwright, dramaturg, Dean Otso Huopaniemi. In your artistic research, you have explored and worked with machines and algorithms. In your view, what is the role of human artistic thinking in a world increasingly driven by algorithms and corporation giants that produce them?
Kiitos kysymyksestä. Thank you for the question. On vaikea sanoa, miten taiteellisen ajattelun merkitys on muuttunut algoritmisten teknologioiden vaikutuksesta syntyneen uudenlaisen teknogeneettisen kierteen myötä. Omaa ajatteluani reflektoidessani pohdin, olenko muuttunut algoritmiseksi, tai ainakin algoritmisemmaksi. Toisin sanoen, olenko ohjelmoinut itseni ajattelemaan, kirjoittamaan ja performoimaan entistä automaattisemmin. Tuotanko ajatuksia nopeammin? Ovatko ajatukseni laadullisesti parempia kuin ennen uusien teknologioiden käyttöönottoa? Ja jos ovat, mikä on digitaalisen median rooli muutoksessa? It is difficult to say how the importance of artistic thinking has changed with the current technogenetic spiral created by algorithmic technologies. Reflecting on my own thinking, I wonder whether I have become more algorithmic. In other words, have I programmed myself to think, write, and perform more automatically? Am I producing ideas faster? Is the quality of my thinking better than before the introduction of new technologies? And if so, what is the role of digital media in the change? I ask myself these questions constantly. It is obvious that I am still a human thinker. No matter how much I interact with machines that simulate thinking, I will not acquire from them the ability to think according to an algorithm, no matter how hard I try. I'm a failed machine, a human being. In this context, it is worth remembering that the programs provided by multinational technology companies are not just services, but ultimately aim to make our thinking and its linguistic expressions more economically viable, more algorithmically presentable. Esitän itselleni näitä kysymyksiä jatkuvasti. Ilmeistä on, että olen yhä inhimillinen ajattelija. Riippumatta siitä, miten paljon olen vuorovaikutuksessa ajattelua simuloivien koneiden kanssa, en tule omaksuneeksi niiltä kykyä ajatella jonkin algoritmin mukaisesti, en vaikka kuinka yrittäisin. Olen epäonnistunut kone, siis ihminen. Tässä yhteydessä on hyvä muistaa, että monikansallisten teknologiayritysten tarjoamat ohjelmat eivät ole pelkkiä palveluja, vaan viime kädessä ne pyrkivät tekemään ajattelustamme ja sen kielellisistä ilmaisusta taloudellisesti käyttökelpoisempia, algoritmisesti salonkikelpoisempia. Thinking through with and alongside digital media, to recall Anne Catherine Hales's wording, has led above all, and perhaps paradoxically, to an increase in both awareness and uncertainty. By this I mean an increased awareness of the mutability and contextual instability of thinking produced by constant digital mediation. To paraphrase Joseph Gridley's provocation of the text, there is no right thought, no final thought, no original thought, but only thoughts that are different and drift in their similar divergencies. Digitaalisen median läpi, kanssa ja rinnalla ajatteleminen, lainatakseni Anne Catherine Halesin muotoilua, on johtanut ennen kaikkea ja ehkä paradoksaalisesti sekä tietoisuuden että epävarmuuden lisääntymiseen. Tarkoitan tällä lisääntynyttä tietoisuutta ajattelun muuntuvuudesta ja kontekstuaalisesta epävakaudesta, jonka jatkuva digitaalinen mediaatio, välittäminen, tuottaa.
Mukailekseni Joseph Gridgelin provokaatiota tekstistä: ei ole oikeaa ajatusta, ei lopullista ajatusta, ei alkuperäistä ajatusta, vaan ainoastaan ajatuksia, jotka ovat erilaisia ja ajelehtivat samankaltaisissa eroavuuksissaan. Kiitos. Kiitos. Hyväksyn vastauksen. Pyydän promoottori Kirsi Monnin nousemaan Parnassolle. Otso Huopaniemi. Mirva Mäkinen. Mikko-Ville Orpana. Riku Saastamoinen. Ville Sandqvist. Jana Unmysig. Aloitamme kunniatohtorien vihkimisen. Distinguished honorary doctors, now I invite you to get on stage.
Pyydän promoottori Riikka Stevenin Parnassolle. Tasita Dean. Tasita Dean is a British visual artist known for her work to preserve the tradition of analog film, which she combines with other art forms such as photography, collage, printmaking, and text. Analog film and photography are important mediums for Dean because of the history and materiality of the processes involved. Time, history, change, and nature are recurring themes in Dean's work. Dean's work has been exhibited at the Tate Modern in London, the Pompidou Centre in Paris, Venice Biennale, and Documenta in Kassel. A solo exhibition of Tasita Dean's works was held at the Emma Espoo Museum of Modern Art in 2020. Dean has received numerous prestigious awards, and since 2008 she has been a member of the Royal Academy of Arts in London. Hito Steyrle. Hito Steyrle is a German filmmaker, writer, and researcher who works as a professor of experimental film and video at the Berlin University of the Arts. In 2012 to 2013, Steyrle was visiting professor for artistic research theory here at our Academy of Fine Arts. Steyrle's artistic work includes texts, performances, installations, and essayistic documentaries. The themes of her work include technology, political violence, critique of post-colonialism, the logic of feminist representation, and the global circulation of images. Steyrle has had solo exhibitions at leading modern and contemporary art museums, and her works has been acquired to numerous major art collections around the world. Steyrle has received numerous prestigious awards and been listed as one of the most influential people in contemporary art. Pyydän promoottori Ture Kuusen Parnassolle. Hilja Grönfors. Hilja Grönfors on ollut romanien lauluperinteen tulkitsija, kerääjä ja tallettaja jo 4 vuosikymmenellä. Hän on kerännyt talteen romanien perinteisiä lauluja, jotka ovat vaarassa kadota.
Noin 130 kappaletta on taltioitu ja osa myös nuotitettu Taideyliopiston Sibelius Akatemiassa. Grönfors on opettanut romanien musiikkiperinnettä muun muassa Kaustisen kansanmusiikkifestivaaleilla ja Sibelius Akatemiassa. Grönfors on myös ansioitunut muusikko, esiintyjä, säveltäjä ja sanoittaja. Hän on esittänyt muun muassa Etnoemmalla palkitun La Giacinta-yhtyeensä kanssa perinteistä romaanimusiikkia Suomessa ja kansainvälisesti. Grönfors on ollut perustamassa romanikulttuurin museota Helsingissä ja toimii sen puheenjohtajana. Hän tekee myös aktiivista vapaaehtoistyötä romanitaustaisten vankien piirissä ja lastenkodeissa. Grönfors on nimitetty mestarikansan laulajaksi Kaustisen musiikkijuhlilla ja hänelle on myönnetty Kalevala-seuran perinteen taitajien ja tallentajien tunnustuspalkinto sekä opetus- ja kulttuuriministeriön Suomi-palkinto. Susanna Mälkki. Susanna Mälkki on yksi Suomen kansainvälisesti kysytyimpiä kapellimestareita. Sibelius Akatemiasta alun perin sellistiksi ja myöhemmin kapellimestariksi valmistunut Mälkki on tehnyt uraa uurtavaa työtä lukuisissa maailmalla arvostetuissa sinfoniaorkestereissa ja oopperataloissa, ennen kaikkea uuden musiikin puolesta puhujana. Hänet tunnetaan rohkeasta ja innovatiivisesta taiteellisesta näkemyksestä, joka nostaa orkesterin poikkeuksellisiin suorituksiin. Mälkki on toiminut muun muassa Helsingin kaupunginorkesterin ylikapellimestarina, Los Angelesin filharmonikoiden ja Lissabonin Gulbenkian orkesterin päävierailijana sekä Pariisin Ensemble Intercontemporain kamariorkesterin musiikillisena johtajana. Mälkille on myönnetty lukuisia merkittäviä palkintoja Suomessa ja maailmalla. Ranskan ritarikunta on myöntänyt hänelle upseerin ja komentajan kunniamerkit, ja hänet on nimitetty Ranskan kunnialegionan ritariksi. Mälkki on Lontoon Royal Academy of Musicin ja Ruotsin Kungliga Musikaliska Akademiin jäsen. Vuonna 2017 Musical America-lehti valitsi Mälkin vuoden kapellimestariksi. Pyydän promoottori Kirsi Monnin Parnassolle. Hanna Helavuori. Hanna Helavuori on vapaa kirjoittaja, tutkija ja kriitikko, joka on tarkkaillut ja sanallistanut teatteri- ja näyttämötaiteen ajankohtaisia ilmiöitä 1990-luvulta alkaen. Teatterimuseon pitkäaikaisena johtajana Helavuori kehitti museon toimintaa merkittävästi, ja se palkittiin Euroopan neuvoston museopalkinnolla vuonna 2001. Teatterin tiedotuskeskus Tinfon johtajana Helavuori kehitti yhdistyksen tiedontuotantoa, viestintää ja tilastointia. Helavuori on toiminut myös Suomen Unkarin instituutin johtajana. Helavuori jatkaa edelleen laajasti arvostettua työtään teatterialan hyväksi, esimerkiksi verkkosivustollaan, jonka esitysarvioita ja muita kirjoituksia alan ammattilaiset seuraavat. Hänet tunnetaan myös pitkäaikaisena ja innostavana opettajana
Taideyliopiston teatterikorkeakoulussa ja muissa alan oppilaitoksissa. Hänen kirjoituksensa teatterikorkeakoulun esityksistä ovat levinneet laajalti ja lisänneet tietoisuutta oppilaitoksesta ja sen esitystarjonnasta. Lia Rodriguez. Lia Rodriguez is a dancer, choreographer, teacher, and artistic director of the Lia Rodriguez Compañía de Danzas. Rodriguez founded the dance company in Rio de Janeiro in 1990 and the Panorama de Dança Festival in 1992. Panorama became Brazil's most important annual contemporary dance festival. Rodriguez is a passionate advocate for the democratization of access to the arts. Since 2004, Rodriguez Dance Company has been working in the Maré favela, one of the Rio de Janeiro's largest slums, to develop local educational and artistic activities. Admission to the performances of the dance company is always free or at low cost. Rodriguez is considered one of the most important pioneers of dance and art in the 21st century. Her works are performed at renowned festivals and theaters around the world. Her artistic practice combines boldness and vision with social responsibility and pioneering approach to the role of art and the artist in society. Jatkamme yliopiston yhteisten kunniatohtorien vihkimisellä. Pyydän promoottori Tuire Kuusen Parnassolle. Heikki Lehtonen. Heikki Lehtonen on arvostettu toimitusjohtaja ja hallitusammattilainen useissa suomalaisissa yrityksissä ja säätiöissä. Hänen roolinsa Taideyliopiston hallituksen puheenjohtajana ja nykyisin Tukisäätiön hallituksen puheenjohtajana sekä yliopiston sijoituskomitean jäsenenä on ollut ratkaiseva yliopiston varainhankinnan ja toimintaedellytysten kehittämisessä. Diplomi-insinööriksi valmistuneella Lehtosella on takanaan pitkä kokemus toimitusjohtajana Componentalla, Högfors Tradingilla, Decanterilla ja Viinilehti-osakeyhtiöllä sekä hallitusammattilaisena Otava, Suomi-Valio ja Pöyry-osakeyhtiöissä. Lisäksi Lehtosella on monia luottamustehtäviä muun muassa Pörssisäätiön ja Niilo Helanderin säätiön hallitusten jäsenenä. Lehtosen panos Taideyliopiston varainhankintaan on ollut merkittävä erityisesti yliopiston 2 vastinrahakampanjan aikana. Lisäksi Lehtonen oli ratkaisevassa roolissa teatterikorkeakoulun kirjoittamisen maisteri- ja kandidaattiohjelmien käynnistämisessä ja niiden rahoituksen varmistamisessa. Lehtosen johtama hallitus ryhtyi edistämään myös Taideyliopiston uutta yhteistä opetussuunnitelmaa, jonka mukainen opetus käynnistyy tänä syksynä.
Alexander Stubb. Tasavallan presidentti Alexander Stubb on koulutukseltaan filosofian tohtori. Hän on toiminut Euroopan parlamentin jäsenenä, kansanedustajana, ulkoministerinä, pääministerinä ja valtiovarainministerinä sekä Euroopan investointipankin varapuheenjohtajana. Ennen presidentiksi tuloaan hän työskenteli johtajana ja professorina Euroopan yliopistoinstituutissa sekä presidentti Martti Ahtisaaren perustaman konfliktinvälitysjärjestö Crisis Management Initiative CMI-hallituksen puheenjohtajana. Kansainväliset suhteet, turvallisuus ja kansakunnan yhtenäisyys ovat presidentin tehtävien keskiössä. Presidentti Stubb on alleviivannut, ettei turvallisuus kuulu yksinomaan armeijan ja poliisin tai muiden viranomaisten vastuulle, vaan jokainen yksilö on mukana rakentamassa yhteistä henkistä turvallisuuttamme. Yhtenäisyyden tarve korostuu erityisesti tämänhetkisessä päällekkäisten kriisien ja konfliktien maailmassa. Kulttuuri on osa kansakuntamme identiteettiä ja rakentaa myös tulevaisuuden suomalaisuutta. Presidentti Stubb on nostanut esiin taiteen ja kulttuurin merkityksen henkisen turvallisuutemme olennaisena voimavarana osana huoltovarmuuttamme. Toiminnallaan ja valinnoillaan hän on ilmentänyt taideyliopiston arvoja, taitoa, rohkeutta ja avoimuutta, jotka myös kunniatohtorin arvossa korostuvat. These 8 honorary doctors are all exceptional pioneers and influencers in their respective fields. Your personal stories inspire and empower us. Your courageous visions and passionate work have changed the world. Teidän läsnäolonne tässä ja nyt muistuttaa meitä siitä, kuinka taide, koulutus ja tutkimus luovat tulevaisuutta. Taideyliopistolle on suuri ilo ja kunnia saada vihkiä teidät osaksi yliopistoyhteisöämme, sen arvokasta perintöä ja jatkumoa.
Promootioakti on päättynyt. Nousemme seuraavaksi yhdessä laulamaan maamme laulun. Tohtorin hatut pidämme päässä laulun aikana. Laulun jälkeen aktikulkue poistuu lavalta yleisön seistessä.